Pentti Keskitalo, olet Ylöjärven kaupungin ympäristöpäällikkö, joten varmasti luonnon kanssa ihan konkreettisesti paljon tekemisissä. Mitä kaikkea luonto ihan käytännön tasolla niin työssä kuin arjessa merkitsee? Mitä kaikkea siellä teet? No, minä olen tosiaan etuoikeutetussa asemassa, kun pääsen liikkumaan luonnossa myös työn puolesta. Eli minähän kartoitan keväisin muun muassa liitaoravan esiintymistä. Kesäisin teen luontokartoituksia ja toki vapaa-ajallakin liikun paljon luonnossa. Nyt on parhaillaan mustikka- ja vadelma-aika ja niitä olen toki poiminut. Ja sitten myös kuntoilen luonnossa, suunnistan ja lenkkeilen. Eli oikeastaan teen siellä kaikenlaista metsätöistä alkaen. Monenmoista. No. Sillä varmasti on sitten ihan jo tunnetasolla iso merkitys, mitä luonto tunnetasolla sillä merkitsee. Kyllä, mä olen syntynyt tuolla metsien keskellä ja tottunut siellä aina liikkumaan. Eli se on kyllä oikeastaan niin kuin kaiken pohja ja näin, että en voisi kuvitella, että en pääsisi luontoon. No täällä Pikkuahveniston upeissa luontomaisemissa vietetään pian tapahtumaa, jonka nimi on Ylistys Ylöjärven luonnolle. Minkälainen olisi sinun ylistyksesi tälle Ylöjärven luonnolle? No, meillä on täällä Ylöjärvellä on satoja järviä, on hienoa harjuluontoa, on puistoja, on luonnonsuojelualueita, kansallispuistoja ja niin poispäin. Menkää kaikki ihmiset luontoon, nauttikaa siitä jo. Pienellä luontokäynnillä saa hyvän mielen ja hyvän olon. Ja sitten just tällä hetkellähän siellä on vadelmapensaat täynnä vadelmia ja mustikkamättäät mustikoita. Et nauttikaa ja käykää luonnossa. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Digillä. Ei mikään näköislehti.